asuntola Satakunnan sairaanhoitopiirin alainen nykyään. Ja sitten on aikaisempi, meidän nimi oli Telian koto, me oltiin Kokemäellä, mutta 3 vuotta sitten me muutettiin tänne Harjavaltaan. Asukkaat pysyivät samoina ja nykyäänkin on melkein suurin osa on samoja asukkaita. Että ollaan sitten toimittu vuodesta 1988 muistaakseni tässä asuntolatoiminnassa ja mä olen nyt sitten itse ollut alusta asti siinä niin kuin esimiehen. Ja meillä on asukkaita nyt sillä, että meillä on niin kuin 5 vakituista asukasta, joista on sit, ja sitten on vielä 2 tämmöistä, että yksi on tilapäisasukas ja sitten on yksi tämmöinen tukiasukas, jonka luona me käydään aina kerran viikossa ja sitten me käydään tai hän käy sitten meillä asuntolassa niin kerran viikossa. Ja elämä on semmoista tavallista elämää, asukkaat käyvät kaikki töissä, käyvät Tyvassa, tässä Harjavallan Tyvassa, yksi käy Ulvilan Tyvassa ja sitten ja yksi käy täällä Hopeanuolen keittiöllä auttamassa, että on keittiöapulaisena siellä. Ja mitäs mä sitten vielä kerran? Asuntolaan. Me toimitaan ihan tämmöisen yhteisökasvatuksen periaatteella. Ollaan hirveän toimiva, liikkuva asuntola, tehdään retkiä, kaikkia tämmöistä, mitä yleensäkin ihmiset tekevät. Ja nyt oli ihan kiva tämä myötätuuleviesti, kun tämä pitkästä aikaa on, että meiltä on yksi asukas nyt, joka on tässä mukanakin. Kari, niin hän on ollut aikaisempinakin vuosina, on kova mies polkemaan pyörällä. Hän on ollut paljon mukana silloin, oliko 10 vuotta sitten vai kuinka paljon mahtaa olla aikaa. Ja mä olen itse ollut myös silloin vuosia sitten mukana aktiivisestikin, että tämä oli kiva nyt sitten, että pääsi tänne. Eli tämmöisiä terveisiä Hakuniemestä. Hopeanuolena palvelukodissa, palvelut 9. No, täällä on päivätyntä puoliossa. Sitten välillä askarkellaan, maalataan kukkakoukkuja ynnä muuta, myyntiin, josta sitten saadaan päivätyntä kassaan, niin tämä on vähän mania, että päästään jo joskus jonnekin töissä. Myöskin sen äskeisen lisäksi vielä asutaan täällä asumispuolella. Tuossa on keittiö. Tuolla takanapäin oli toi sauna ja pyykkitupa. Tuossa on sinisiipi ja tuossa taas kertakehdana käytön, missä sitten kaikilla omat huoneet ja niin poispäin. Tuolla keittiössä me tehdään sakkaa niin kuin itse. Paitsi nyt, että no niin, yökkö totta kai tekee aamupalaa ja lounaan, mutta sitten päivän ja iltapalkan käytöksen ja niin poispäin. Työskennellään. Joo. Vaikka mä nyt olen 2 päivää viikossa työhön vanhuskeskuksessa, siellä on, mä oon siellä sama aika, on täälläkin 9:30-3:00. On niin. Mä oon Harjavallan työhön vanhuskeskuksessa nyt työvalmentaja, se on mun päätoiminta. Elikkä tuo halukkaat ja sopivat työntekijät Tyvasta niin voi siirtyä avoimille työmarkkinoille. Mun työhöni kuuluu löytää se työpaikka, sopiva työpaikka. Ja katsoo, että se on semmoinen turvallinen ja isä voi tosiaan töitä tehdä. Ja sitten sen jälkeen sinne mennään yhdessä ja työhaastatteluun. Ja jos sitten päästään sinne, niin sitten mä opastan ne työt alkuun ja ihan alusta lähdetään. Katsotaan missä on pukuhuoneet ja vessat ja pikkuhiljaa niitä töitä. Ja yleensä kaikki oppii aika nopeasti. 2-3 päivää niin siellä tehdään hommia jo itsenäisesti. Ja sitten mä käyn vaan silloin tällöin katselemassa ja soittelen puhelimella. Ihan hyvin on riittänyt. Meillä on nyt ollut enemmänkin. Tällä hetkellä jo 16 kaveria nyt avotöissä. Ja kyllä täältä löytyy, vaikka on aika pieni paikkakunta on. Ja täällä on paljon suurteollisuutta. Semmoiset ei yleensä auta, että ne on pieniä ja keskisuuria yrityksiä, joihin
joihin pääsee töihin, mutta tuo ketään ei ole jäänyt ulkopuolella sen takia, että ei olisi löytynyt työpaikkaa. Että kyllä täällä ihan hienosti suhtaudutaan ja otetaan vastaan. No estiksi aina kaikille tulee mieleen nämä pullopojohommat. Olisiko niitä pari kolme, jotka on kaupassa? Kaksi. Vain kaksi siitä 16, vaikka ne on tuommoisia näkyviä. Mutta tuo erilaisissa palveluala tehtävissä on tuo polkupyöräliikkeissä, mopoliikkeissä, on vanhusten kodilla, on tuo kodinkoneliikkeissä varastomiehenä, autonapumiehenä ja tuo huonekaluliikkeissä varastomiehenä ja kaiken näköistä pääasiassa tuommoista palvelualan työtä. Vain yhdessä toimimalla opimme toinen toisiltamme. Millään muulla tavalla emme voi kehittää tasa-arvoista yhteiskuntaa. Kiitos kun kuuntelitte meitä. Kiitos. Kiitoksia. Joo, hyvät myötätuuliviestin tuojat. On erittäin hyvä, että tällainen tapahtuma on järjestetty ja tämä asia, mitä te edustatte ja meille tuotte, niin on erittäin tärkeää ja Harjavallan kaupunkina tietysti haluamme kaikkia kuntalaisia kohdella tasapuolisesti ja oikeudenmukaisesti ja mahdollisimman hyvät palvelut kaikille tarjota. Mä oon käynyt teillä tutustumassakin tuonne Hopeanuoleen ja työkeskukseenkin ja näin edelleen ja kiitän siitä työstä, mitä siellä tehdään teidän kanssanne. Et kiitos oikein paljon, me tutustutaan tarkoin tähän kansioon ja toivotaan, että vastaisuudessakin pystytään sitten myös teidän mieleisiä päätöksiä tekemään ja teidän tarvitsemia palveluja hyvin tarjoamaan. Kiitoksia teille kaikille oikein paljon.